Joo! Moi! Oon tulossa tekemään uusia videoita, niinku mä oon uusi videotekijä. Tää tyyppi jeesaa mua tietyissä asioissa. Tullaan pelaamaan, varsinkin, no tää on näissä videoissa mukana, missä tullaan tekemään haasteita. Niin, erilaisia haasteita. Chilipippuria, kaikkea näitä. Ice Bucket Challenge ja Condom Challenge ja näitä. Ihan sama. Paskaa! Joo, paitsi että mä en tuu juoksemaan, tai kumpikaan meistä ei tuu juoksemaan kullisukassa missään rautatietorilla. Ei. Ei. Vielä. ei vielä. Ei. Joskus sitten talvella. ei. Mut niin, tuun tekemään myös pelivideoita paljon mun Pleikka 4:lla. Siitä jahka mä saan koneen kuntoon. Niilläkin. Mutta nytten mä tuun lähinnä vaan tekemään kaikkea. No, jos tarvitte jeesi jossain pelissä tai jotain, niin mä voin yrittää kokeilla tehdä siitä video, miten jotkut tietyt kohdat tehdään. On Bloodborne, on Dark Souls, ihan vaikka BOta, BO Zombie, ihan sama. Mitä vielä? Niin, nimen kanssa ei oo mitään, no nyt on vielä Pilottikeisari on mun käyttäjäkanavan nimi. Mutta kutsuma nimi on Sandelsi tai Mr. Sandels. Ja tälle vielä keksitään nimeä, koska ei haluta vielä oikeata nimeä kertoa vielä. No yleensä kutsuttu Lost. Häh? Lost. Lost? Niin, hävinnyt, kadonnut. Joo, se on yleensä kutsuma nimi. No joo, hävinnyt jätkä. Kyllä, matkoilla. Aina kadonnut jossain. Ei mitään, mutta todennäköisesti tullaan tekemään myös, no tosi just äsken tehtiin mun muijan kanssa pieni tämmönen kiva video nimeltä, no me tehtiin niitä Paskakarkkeja. paskamakuisia karkkeja, maisteltiin, hörpittiin, nautittiin, yök. Mut ei, näistä nautitaan ja semmonen, että löytyy toinen käyttäjä nimeltä Elsu Vlog, menkää sitä seuraa. Ja JNE. Ei tässä mitään muuta sen kummallisempaa. Mä yritän hommata vielä kunnon kamerat sun muut. Eikä tää itse asiassa S6 kuva vissiin ihan huono ole. Nee. Et mä tuun yrittää tekee niin paljon opastusvideoita kuin vaan ikinä pystyy. Ja haasteita, ihan oikeesti vapaa haastaminen on sallittua. Ja ei pelkästään, videoiden teko ei pelkästään rajoitu pelien tekoon, pelivideoihin tai haasteisiin. Et voi olla, että joskus tulee niinku vähän muutakin typerämpää, vähemmän viisaampaa lähinnä. Mutta näillä mennään. Ei tässä mitään sen kummallisempaa. Se on moro!